Moi moi! Hi. Tervetuloa seuraamaan uutta osaa tästä Apex Exoduksesta ja tota noin. Viimeksi mä tosiaankin jäin jumiin ja mä jouduin sen takia lataamaan netistä tuolta jostain sivustolta, joku venäläinen sekin varmaan oli, tai ainakin se lataussivusto oli venäjäksi. Valitettavasti. Tai ei sillä merkitystä ole, minkä maalainen se oli. Kuitenkin! En päässyt jatkamaan suoraan siitä kohdasta, mihin jäin. Jatkan täältä. Tämä on se tallennus, minkä siis latasin, tai yksi niistä tallennuksista. Ja pääsin jatkamaan tästä C:stä. En tiedä, onko tota, se yksi paikka tehty tässä, mitä mä en tehnyt itse vielä. Mutta jos on tehty, niin sitten damn, mutta jos sitä ei ole, niin hyvä juttu. Koska mä haluaisin senkin tehdä, mutta jos se on tehty, niin sitten mä en valitettavasti voi tehdä sitä. Tässä on tosiaankin hoidettu nämä kaikki viholliset jo. Näemmä. Eli se mihin mä jäin viimeksi. Täällä on muut. Ai niin, yksi vielä kans. Mulla oli silloin 0 tapettu kavereita. Casualties oli 0 ja nyt niitä on 10. Tämän tallennuksen takia kiitos. Eli mä olin pelastanut 50, jos en väärin muista. Silloin. Edellisessä videossa. Joo, jos se nyt ihan väärin muista. No. Okei, täällä on siis tosiaan yksi tyyppi vielä pelastettavana, se on tuolla D:ssä. Tosiaankin se mihin mä jäin jumiin oli tämä silloin, eli mä en päässyt tästä minnekään. Eli mä tulin täältä ulos, niin se ukkeli täällä vasemmalla puolella ampui mut aina. Ja se vasen puoli on siis tuo missä on toi wanted-kuva tästä ukosta. Tässä on kaikki oikeastaan tehty. Tässä on oikeastaan kaikki tehty jo, tai nyt ihan kaikki, mutta aika suuri osa on niin kuin tehty jo valmiiksi. Ettei mun tarvitse tehdä oikeastaan lähinnä ne, mitkä niin kuin, missä pitää tappaa noin viholliset, mutta se nyt ei ole mikään homma kuitenkaan. Niin eipä se mikään tärkeä olekaan. Sitten näyttää edes. Eli täällä ylhäällä oli, kun on niitä vihollisia, niin niitä olisi pitänyt tappaa. Mutta nyt mun pitää mennä tuonne viimeiseen. Mä en ihan varmaan miten sinne pääsee. Eikö, joo, mä antaa paikan tutkinut etukäteen, se D oli täällä. Tota, joo. Jatketaan tästä peliä sitten. Saaks tommosen valataansa? Joo, mä en ei taida muuten saada. Mietin tässä lähinnä sitä, että joo, täällä on tämmösiä, mitä tarvitaan. Mä ajattelin, että kyllä jotain tässä tarvitaan. Tää heittää seestävä jaksosta. Täälläkin on joku vipu. Eikö tää oli joo, tää oli C-hen, juu. Mitä tässä tapahtuu? En tiedä mitä tapahtuu. Mut joo, täällä varmaan tarvitaan tätä sitten. Joo. Ei vaan tää, pitääköhän tuo räjäyttää sitten. Ei saatanan saatana, mä unohdin kokonaan, että tuo pommi tippuu. Sitten kun tää on tällin, voi saatana. No ei se mitään, jatketaan matkaa tästä sitten tällä ihan normaalisti ja jos mä nyt keksisin jotenkin, miten tästä niinku pääsis sillä ilman kuolematta miljoonaa kertaa. Tota noin. Jos nyt tällä kertaa vaikka mä muistaisin, tai en oikeastaan, ei sun muistamista kiinni, vaan tää ukko ei hypännyt, koska mä hyppäsin liian myöhään, voisin sanoa. Tästä pitää ottaa vauhtia, noin. Täytyy spämmiä tuota spacea. Tästä ei pääse vai? Ei tarvitse päästä. All right. Eli mä niin toivon, että tähän toi ratkaisu tulee jotenkin. Tai oikeastaan mä en tiedä yhtään, miten toi kohta pitäisi niinku mennä. Et mä tässä nyt testailen lähinnä. Mä tiedän sen viimeisen huoneen. Sen putken, niin mitä siellä pitää tehdä, kyllä. Tämähän on yksi niistä putkista, mihin mun piti hypätä, että mä pääsen jatkamaan.
Joo, tosiaankin. Toivon, että mä en mokaa nyt. Fuck. No ei se nyt kauhean kaukainen se mokaaminen ollut. Mä en niinku vaan tiedä, että jos joutuu testaamaan tätä, että... Joutuu testaamaan, että... Paitsi sitten mä nyt... Mä testaan vielä tätä... Jos se tästä räjähtäisi. Ei saatana, se ei räjähdä siitä. Ai. Älkää sanoko, että jotain semmoista pitää heittää seinästä. Tai tota ei välttämättä saa rikki. Ei se mahdotontakaan. Jos toi olisi niinku pitänyt vaan räjäyttää sillä satana lentävällä paskalla kanssa. Tosin niitä... Ei helvetti. Tosin niitä varmaan saa tota lisää tuolta alhaalta. Ottakas nyt. Et jos mun oikeesti lähti hakemaan semmoista. Ei, ei sinne! Aivan, aivan, joo, tässähän pystyy pidättelemään tätä kädessään sitä pommia. Joo. Tai pitämään. Mä kuulisin vaan jotain noitten huudelta. Vaikka noinkin. Voi vittu, kusinkohan jotenkin. Mitä tässä pitänyt me tehdä? Ootas tähän ampuu tosta, joo hyvä. Laitapa ne kaikki. Moro! Juu juu, tämä selvä. Ei ihan onnistu. Moro! Sori. Harmi, että... Can you please just... Whatever. Tulkaa tänne päin. Ei sinne! Mua niin pelottaa, että... Oh, olkaa siinä. Ei se mua haittaa. Mut mitä helvetissä? Mun täytyy päästä eroon noista jotenkin. No vittu, mä heitän niitä pommilla, saatana. Ei mulla ole vaihtoehtoja oikein muita kuin tässä enää. Se yksi jätkä on siellä jossain. Moro! Ei sinne pitänyt mennä vaan alas. Tuolla on viimeinen huone. Ja pelastaa se ukkeliset ainakin. Nyt on tota paha tilanne. No mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Tässä on joku outo juttu. Mä en ymmärrä. Tehdään se tälleen. Tää on pakko tehdä jotenkin tälleen, koska... Se on taas täällä ylhäällä! Ja saatana! Miten sitä nyt oikein? Eikö aivan joo, joo. Eikö ei toi auta mitään.
Aivan joo, joo, tää on tietysti tälleen, juu, juu. Tälleen jännästi. Tää tyyppi on selvästi käynyt täällä paikassa jo. Joo, kato, tässä on tämmönen pimeä kohta, että tästä pääsee sit menee piiloon, kun mä en tää tossa viusta. Vähän ihmettelen, että tyyppi ei pelastanut tota kaveria. No, ehkä se ei oo keksinyt miten, no. Kyllä mullakin hetki kesti saada selville, että miten se pitää pelastaa, kun... Okei. Okay. Tää oli tää viimeinen paikka tästä sitten. Tää viimeinen putki oli jäljellä kai, joo, hyvä. Sen mä oon kyllä vetänytkin jo, mut kerran harjoituksessa, tai harjoittelin tavalla, voisin sanoa. Tai harjoitellut vaan ihan... Se yksi tallennuspaikka muistaakseni johti tänne. Tosin se tota... Tosin se ei tainnut ihan olla tota... Mitäs mä teen? Mä en oikeastaan nyt keksi, mitä mun pitäisi tehdä. Okei, niin tässä pitäisi siis... Mä taisin keksiä jo, mutta mun täytyy... Okei, eli tää on pakko tehdä tolleen, miten mä ajattelinkin. Eli niiden täytyy olla kääntyneenä pois. Päin ilmeisesti ja ei kannata kauheasti kävellä. Kannattaa hiipiä ja... Holy shit! Oli lähellä. Josko vaan keksis, miten tää pitää tehdä. No, tallennetaan tähän, koska se varmaan... Älä nyt sinä tuu tänne, ei sun tarvitse tulla tänne katsomaan, ei tällä tapahdu mitään. Well, no. Kyllä mä tiedän nyt mitä pitää tehdä. Väärin meni. Odotas hetki nyt, tässä on joku juttu, tässä on nyt joku juttu. Ja tuolla toisella puolella. Täällä on ovi pois. Alright. Näitä ei varmaan saisi tästä tiputtaa vielä. Mua vähän pelottaa. Opettakaa nyt heitä, tappaa sut! Äkkiä! Holy shit! Mä tiesin ne. Please. Please! Mä tapaan niitä. Kiitos. Ei saatana. Jälleen päällähän... God. Tää ei tarvi mennä ihan putkeen. Mä menen tänne. Mitenköhän toi opissa olisi pitänyt tappaa? Ne tekee kaikki niin vaikeiksi. Mut miten mä pelastan ton? Älä kuiksa vetän tähän. No ainakin pääasiat tulee tehtyä silleen muulla mitään merkitystä. Please.
Tuleeks kaikki nyt varmasti perässä? Koska mä luulen, että tulee kuolema kohta. Fuck! Vittu, onks sä siellä tuut? Sä äskenkö tullut sulle koko ajan? Okei, tässä pitää toimia nopeasti. Loppu se. Lopeta! Fuck! Okei. Ne oli varmaan kaikki siitä täältä huoneesta, mä niin toivoisin. Sitten on seuraava huone vuoro. Joo, tää on se mihin se jäi silloin viimeksi ja tämän mä vedin aika helposti kyllä. Katsotaan kuinka helposti tää menee nyt. Tai oikeastaan mä kokeilin tää monta kertaa, mutta tähän mulla on sen tietty taktiikka. Mä en vaan muista millainen se oli, eli se vähän tosta. Ei se nyt, tää ei nyt meni ihan sillä lailla kuin mulla viimeksi meni. Mut se johtui taas siitä, että mä tein sen väärin. Eli mun mielestä nyt tehdä se. Joo, ei se, en mä sitä näin tehnyt silloin viimeksi. Sitten tälleen. Juuri! Tää meni just silleen, kun se piti silloin mennä. Tai silloin, kun viimeksi meni. All right. Ties tää sit menikä. Tää meni jotenkin. Tää meni sillä hauskasti. Juuri. Ei! Tai... Miksi nyt oikein? Ei, kyllä se meni sillä lailla, kyllä se meni oikein. Jumalauta, miten se tänne sen ampuu? No, noi, herve. Eikö mä tallennan näihin outoihin paikkoihin? Minkä takia mä tallennan nyt näihin paikkoihin, mihin kuuluis tallentaa? Tämmösen esimerkiksi. Et sä nyt sinne mene! Mä oon täällä ylhäällä, onks se sokee vammanen? Et sä voi ampua sitä paskaa. Tule nyt vaan. No, ihan sama vaikka kuolin, mä haluan, että sä ammut sen ihme jutun sieltä. Jaa, ei tää taida onnistuukaan enää silleen. Okei, ei sille ehkä ole mitään merkitystä. Täytyy vaan tehdä tää silleen, kun... Joo. Tälleen, kun mä ajattelin, että... Eli näin. Ei! Ei saatana. Pilalle meni. Joten olisiko aika tappaa itseni vaan? Mut tässä on yksi juttu kans, et... Noi... Eiku joo, mä en oikein käsitä missä järjestyksessä mun pitäisi tehdä tää, mutta... Kun noin pitää tappaa kans... Noi saatana... Kun noit, kun avaa noin häkit, niin... Ne kaverit tippuu sieltä pois. Se on huono homma. Nyt täytyy keksiä, että... Näin se piti mennäkin. Mutta... Mun olisi varmaan pitänyt sitä... Ei helppo, tää menee hankalaksi.
Käy se noinkin. Se on ihan miten se haluaa. Kunhan vaan tulee tehtyä, niin se riittää mulle. Paitsi että mä kusin sitä. Voi vittu! En mä tiedä, että tuo luukku menee kiinni. Mulla on sellainen oletus koko ajan, että tota... Se on koko ajan auki. Olisit nyt itse reaktorin vielä, ei tää hyvin mennyt, mä tapaan itteni. Miten mä tän tein oikein viimeksi? Tai kyllä mä muistan miten mä tein sillä. Mä tein tän silleen, että mä en räjäytin noin viholliset, mutta en osunut kavereihin ollenkaan. Se oli aika tuuripeliä tietysti sillä lailla. Ja jos mä vaan keksisin miten mä... Kun ne vammaiset yrittää tulla... Täällä oli jossain... Ei täällä enempää tainu olla, ei. Mä räjäytän tonkin ihan varmuuden vuoksi. Ihan vain varmuuden vuoksi. Tonkin mä räjäytin silloin tuot ylhäältä ton punaisen pallon, mut... Tää tallennan tähän. Käy se noinkin. Aivan. Kuulepas Herban. Mistä tää löi? No tulihan se. Unelakko juttu, odota tässä. Täällä on nämä vielä. Ai niin, täällä on savua nyka. Tai ei sillä ole merkitystä, ne on saatana mennä kuitenkin. Ja se on se pääasia. Tai mitä ei naurukaan suoli. Mut mua jäi nyt häiritsemään toi 2 block. Ne täytyy etsiä ehdottomasti. Onks mä missannut jotain sitten? Eiku hetkonen. Kuiksa vetän tähän ja... Joo, ei. Ne ei oo tuolla. Siinä lukee exit no return. Eli täällä on pakko jossain olla vielä, mutta mä en tiedä yhtään missä. Tuolla ei taida olla mitään paikkaa. Tuonnekaan ei pääse takaisin enää. Eli ihan sama sinänsä. Perse. Täällä on niin paljon näitä salareita, että ei niitä niinku tiedä, missä ne on.
On tää vaan väärin. Niitä on kaksi täällä, mutta ko... Ei oo tuolla missään. Ja sit se hauska juttu tässä, että kun mä en tuolla edellisessä paikassa nähnyt oikein missään, niin... Niitä. Eli tosta pääsi lähe ylöskö takas. Siitä pääsi tänne kyllä, mutta siitä ei pääse takas. Oh well. Mä vihaan jättää noita kavereita taakseni, mutta kun... Jos tää peli ei niinku... Jack. Mä uskon, että mitään salaria on tullut ylhäällä. Ei siellä mitään. Jack. Eiks tänne oikeesti sit missään täällä paikassa ole mitään salaria? Mä pelastin ne tyypit ja... voi jumalauta, kun vituttaa. Tuommoiset kun ei pääse takaspäin menemään. Tää taulukko olisi pitänyt näkyä aikaisemmin jossain. Ei tästä nyt ota selvää, että pääseekö tälle katsomaan minne? Joo, ja toivottavasti tää ei siinä oikeassa kohdassa. Jos sä et niin kauhean oo, ei tää nyt varmaan kauhean oikea, mutta... Mä en ei päässyt tänne vai? Pääsin. Koitan nyt mennä sinne saatan. Jää. Ei siellä mitään salaria ole. Missään. Enkä usko. Mut olis saanut kyllä olla. Vaikkei sillä mitään merkitystä, jos mä tällä pääsin sen salariin, kun mä pääsin tuolla ukolla. Täytyy niinku... En mä odot tosta kolosta. Eiks tosta mukaan pääse? No ei kumman kukkeli pääsi siitä, mutta se pääsi takaa. Pääsikö se jotenkin bugittamalla? Tässä kello oli silloin Joo, tota... Mä en nyt oikeesti kestä... Hyvä on. Mä jätän ne kaverit sitten kuolemaan, koska mä en tiedä mihin ne oli jäänyt.
En mä nyt etsimään mitään paria tyyppiä, vaikka mä haluaisin pelastaa ne, mutta kun... En mä pääse taaksepäin, niin en mä pääse taaksepäin. Jatketaan matkaa. On siellä 10 joku alun valmiiksi jo. Eipä se missään tunnu. Ilmeisesti... Se yksi paikka on vedetty jo, minkä mä ohitin silloin. Tai en oo ihan varo, en mä nyt puutu siihen. Okei. Mitä tässä pitää tehdä? Okei. Huomaa, että mä oon lähellä... Voi jumalauta. Kyllä huomaa, että meikäläinen on lähellä pelin loppua jo. Mutta on harmittaa vaan, yksi paikka jäi menemättä. Tai ei mä jättänyt sitä menemättä, vaan... Mä periaatteessa jätin. En mä tiedä, onko tässä vedetty sitä. Vähän pitäisi olla tota... aktiivisemmin. No, yritetään uudestaan. Good job. Elikkäs joo. Mites tää nyt menee? Eikö toimi, saatana? Vai pitäis mun päästä tonne? Missä se ukko on? Muru-osia. Mun pitää hypätä tästä joka tapauksessa. Nyt kun mä vaan keksin, mitä mun pitää tehdä tässä. Kääk. Tota noin. Paneet on toimimaan. Okei, joo. Okei, joo. Ihan mielenkiintoinen vaikeusaste, eli oikeastaan se ei nyt ole kauhean vaikea, mutta se vaan tuntuu siltä. Ehkä mä vaan vedän tästä suoraan raasta. Näin mä, sillä ei ole mitään merkitystä. Tai oikeastaan silleen muuten... Joo, ei sille mitään merkitystä, koska tota... Mä voin roikkuu tosta kuinka kauan. Miten se on noin hemmetin nopee? Eis! No tuli vaan kokeiltu, ettei siellä ole mitään salaria. Ja todennäköisesti siellä ei olisi kyllä ollut. No, tuli selväksi, olkaa hiljaa jo. Mietinpähän vaan, että miten tästä pääsee. Aivan. Ai kääntyy satana noin nopeasti. Sanoinko, että mä tallensin ihan vammaisen kohtaan taas. Mä en pääse tästä enää pois mitenkään. Pitää kokeilla. Ainakin siitä voi selvitä vielä. Jippika, jee! Yeah.
Tästä ei pitäisi nähdä. Mä veikkasinkin. Ajattelinkin, että siitä ei voi nähdä, koska muuten tai ei voi päästä mitenkään. Okei. Okay. Tästä tuli kauhean monimutkainen. Tästä pitää varmaan juosta vaan. Ja nopeasti. Kaikkeen ne keksii. Siinä on nappula vai? Ja mitenköhän tää sitten vedetään? Itse asiassa mä tainan tietää jo. Tässä pitää hypätä tuo yhteen rööriin varmaan tai jotain. Jotenkin näin. Tänne en mä tiiä. Tosta ei voi tiputtaa itse alas. Joo, ei täällä ole mitään. Voi mennä pois. Jaa. Olisikohan mun sittenkin pitänyt tehdä jollakin muulla tavalla. Oh well. Tuohon ainakin pitää hypätä. Tuohon. Tuossa muuten ei taida olla kuin kaksi ruutua, vaan että mä en pääse hyppäämään kahteen. Hääk! Kääk! Onhan tossa kolme. Aivan, joo, tosta on sitten nyt kävellä tulevaa. Mitä mahtaa vetää? Oh fuck. Mitä noin mahtaa tehdä sit, jos ne saa mut kiinni? No, tuli sekin testattua sit pitkästä aikaa. Tosi vahingossa, kun en heidän liikkeitänsä tiedä. Kauhan hyvää tallentaa. No en! Tää ei ainakaan mikään helppo. Voin tallentaa tähän kohtaan. Tästä pitäisi varmaan tonne mennä jotenkin. Näki mut vaan. Hyvä, lähdetään. Oh well. Onneksi tää osaa sieltä hypätä. Mm.
Well, it's time to kill myself. Tässä on joku aikakin. Ah, yeah, sorry.